mä sanoin, että mähän olen tämmöinen, onko mä sarja epäonnistuja vai sarja yrittäjä, niin tämä viimeisen tämä just tosiaan Mindclip Behavior, mitä me tehdään, niin sehän alkoi tämmöisenä ideana, että me kehitetään tämmöinen niin kuin virtuaalinen coachi, joka auttaa ihmisiä niin kuin antaa toiselle palautetta, koska insinöörikin ymmärtää, että yleensä meille kaikille hiukan hankalaa. Ja tavallaan sitten huomaa se, että kaikille meille ihmisille, jotka ei ole insinööriä, niin tämä työkalun käyttäminen tai sähköinen väline, onko se sitten appi tai joku muu, se ei ole ehkä ihan luonnollista. Niin tavallaan ymmärsit, että pitää mennä siihen, siihen ongelman ytimeen, eli kun mä tiedän, mitä ihmiset tarvitsee. He tarvitsevat sen kulttuurin muutoksia, siihen niin sen feedback-kulttuurin pääsemisen, jotta he voivat menestyä niin yrityksenä ja ihmisenä. Mutta tavallaan, että heille pitää sitten myydä sitä, mitä ne haluaa kuulla, mikä on tämmöistä miten varataan kommunikaatioita ja miten tullaan toimeen toisten kanssa, mikä tietenkin nehän liittyy ihan yhteen toisten kanssa. Mutta se on ehkä se helpommin ihmisten myöntää, että joo, kyllä me voitaisiin vähän kommunikoida paremmin, mutta ei voi aika vaikea myöntää, että hei, me ei oikein osata ottaa palautetta. Tai meillä on meidän firmassa ehkä joku kulttuuriongelma. Että tämä on mitä me yritetään tehdä ihmiselle, että se kynnys olisi matala. Että tämä on ihan kaikille vaikeaa palautteen antaminen. Ei se ole mikään, että se on jotenkin hävettävää. Jotenkin tuntuu joskus ihmiset, että se on sellainen juttu, mutta se on kaikille hankalaa ja sitä kaikki voi opetella, se on lihas. Eli mä yritän tällaista hyvää yrityskulttuuria ja sen kautta menestystä auttaa ihmisiä sitä kautta.